Tervehdysarvo pelikansa, se on Merkur. Linjalla tervetuloa unboxing-videon pariin ja tämän availon teille tarjoneempi Cooler Master. Ja tällä kertaa, mitä lähdetään avaamaan, on se, mikä myös otsikossa näkyy, mutta jos otetaan tähän esille, niin se on Master Keys Pro MK:n mekaaninen näppis ruskeilla MX Cherry kytkimillä. Periaatteessa aika tuttua huttua, mutta saadaan nyt niin sanotusti perheen viimeinenkin osa. Eli ymmärtääkseni tuovi sitten ollaan launchattu. Myös MK:n näppis nyt sitten RGB-ledeillä. Ja tästä meillä tosiaan availu löytyy white light, eli nuo valkoisilla ledeillä, mikä oli tosi positiivinen yllätys, ja nyt tosiaan sama näppäimistö sitten värillisillä valoilla. Ja ei siinä kai sen kummempaa. Takana pientä räjähdyskuvaa tuttuun tyyliin, vähän että miten laite on rakennettu. Ja näin päin pois, me voitaisiin pidemmittä puhetta lähteä availeen. Availen tätä, olenko, niin tuo aika veksi. Ja teipit olen ottanut ennakkoon irti, olen niin näppärä mies, ja pahoittelut, jos tosiaan meillä kaikuu tällä hetkellä, mä toivon, että se ei hirveän kuulu videolle. Vähän huonekalui vaihdetaan, ei ole vielä uudet tullut, vanhat on lähtenyt, sen vuoksi olohuone, meillä on pieni kirkko, niin sanotusti, eli täällä kaikuu löytyy. Mutta tuttuun tyyliin, niin kangaspussissa meiltä löytyy. Voitaisiin varmaan nämä avata tästä ensimmäisenä, koska siellä on ne, mitkä ei meitä niin. Otetaanpa pois tämä koko laite. Siirretään siihen sivummalle. Sieltä löytyy manuaali tuttuun tyyliin, missä muun muassa kaikki nuo valojen säätämiset lennosta, tarkentaako se kiitoksia, mä en tiedä, pieni heijastus ikävästi löytyy, mutta näppäin kombinaatiot kaikille noille valojen säädölle, light modeille ja vauhdille ja näin päin pois, niin saa sitä lennosta, sieltä löytyy nuo näppäin konfiguraatiot, ja jos lähdetään avaamaan, niin sieltä tosiaan löytyy sitten USB-piuhaa sekä totta kai tämä legendaarinen vispilä, eli tosiaan tämä, millä saadaan sitten näppäimet irrotettua ja putsattua, eli ne löytyneepi sieltä. Siirretään laatikkoa pikkasen sivummalle ja lähdetään siikaan itse tuotetta sitten, että millainen sä pysyt siinä. Totta kai sä pysyt siinä, koska tämä on järjestelmällistä kaaosta, niin totta kai tämä pysyy. Ja pussukka vedetään sivuun ja se löytyneepi sitten sieltä. Eli tosiaan Master Keys Pro MK-näppäimistä. Mä täytyy sanoa edelleen, että mä tykkään tulla paljon itse tämän M-designista. Meillä tosiaan tällä hetkellä tässä on kiinni LK-näppis, niin kuten näkee, se on pikkasen verta lyhkäsempi johtuen siitä, että meillä tässä on tosiaan L-ssä nuolinäppäimet numpärit. Ja tästä tosiaan löytyy vielä se S-koko, missä siis ei edes numpad ei ole, eli se on niinku tästä vedetty poikki. Mutta nuolinäppäimet ollaan siirretty tänne numpadin yhteyteen, ja varsinkin tällaisena tulee myös niinku normaalissa käytössä. Verkkopankkeissa näppäilyt sun muut kaikki sen sellaiset, niin tuntuu numpadilla olevan paremmin, mitä täältä ylhäältä, joten siinä määrin tämä M-koko olisi itselle esimerkiksi S-sää käytännöllisempi. Ja tämä kuitenkin vielä on ihan sellainen niinku Ei liian pieni, mutta se on hyvän kompakti setti. Hei, tästä se sivuun sieltä, eli tosiaan kuten näkee, niin siellä sitten numpadin alaosaan on nuo nuolinäppäimet laitettu. Muuten erittäin hyvän näköinen näppis, siitä ei pääse mihinkään. Tosiaan korkeussäätöä löytyy siellä takaa, ja piuha menee sinne taakse piiloon. Ja siellä sitten vielä löytyy nämä tällaiset urat, että saa ton piuhan menemään vähän niin kuin jompaa kumpaa sivua pitkin. Tai sitten suoraan tosta edestä, miten vaan tykkää, miten sun systeemi se parhaiten toimii. Ja yksi sellainen, mistä mä tosissani tykkään, mitä mä sanoin myös viime kerralla, kun tuo valkoisen ledeillä varustettu M-näppis availtiin, niin mitä mä tästä designista tykkään tosi paljon verrattuna esimerkiksi LK-näppäimistöön, on se, että kun meillä on tällä hetkellä L:ssä värit, ja me otetaan sieltä esimerkiksi numlock pois päältä, niin se väri sammuu. Mutta, eli siis niin valot ei pala siellä taustalla, sen vuoksi mulla on numlock päällä esimerkiksi, koska saadaan se yhtenäinen väri sinne. Ja varsinkin jos sulla on jonkun näköinen liikkuva valaistus näppiksessä, niin se tietyllä tapaa pikkasen ehkä häiritsee, että se jättää sinne tietyt napit, caps lockin ja scroll lockin ja num lockin valasematta.
mikäli sulla niitä ei ole päällä. Kun taas tässä MK:ssa, niin ne on ihan mukavasti lisätty tänne ylös. Eli oli sulla sitten numlokki päällä tai ei, niin siitä huolimatta niin se valo siinä näkyy. Mikä mun mielestä on todellakin sellainen kiva lisäys. Mut joo, voitais lyödä kiinni, katsoa vähän, minkä näköinen tää on käytännössä. Eli kohta puolin tullaan takaisin. Eli laite lyötiin kiinni, ihan tällainen simppeli plug and play -tyylinen setti. Tunnistaa heti miten, ja itse käytän Cooler Masterin Portal-softaa, mikä siis on tällainen yleinen alusta jokaiselle sun CM-laitteelle, mitä löytyy. Ja se tosiaan tunnistaa siellä mun vanha näppis, voidaan startaa sen oma softa, päivittää, uninstalloida, miten vaan, ja siinä on vanha hiiri, mikä periaatteessa voisi kyllä poistaa juuri siitä, nykyinen hiiri ja tosiaan uusi näppi. Se mä asensin tähän valmiiksi jo, mutta kaikki niin kuin firmwaren päivittelyt sun muut onnistuu simppelisti tämän kautta, ja tämä tosiaan tunnistaa laitteet ja sitä kautta saa asennettuina uusimmat versiot niistä. Startataan tämä näppiksen softa, mikä siis on hyvin sama mitä aikaisemmin, tämä on toiminut erinomaisesti, ja näytäkö meille sitä, ei se vissiin taida näyttää, koitan päivittää tuo Kas näin, se menee aina niin Strömsössä ekalla kertaa nappi. Eli tosiaan avaa jo uuden ikkunan sitten tämän näppiksen omaan softaan. Niin kuin sanoin, se on erittäin tuttu, sieltä löytyy eri variaatiot. Nämä LED-modet, mitä löytyy, ja ne on aika lailla samat, mitä on ollut kaikissakin tähän mennessä. Sieltä saa helposti säätää värin. Mitä nyt haluaa, ja jos vaaleanpunainen on se juttu, niin se onnistuu näin, ja se siitä lennosta vaihtaa sitten myös näppikseen nuo hommat. Ja niin eri profiileja löytyy, ja ilmeisesti makroja sun muita saa kaikkea. Mä itse asiassa suoraan sanottuna en ole hirveän paljon tutustunut koskaan noihin makrotoimintoihin. Vissiin ihan käteviä settejä joissain peleissä, mutta sen verran kasuaalijamppa itse kuitenkin on, että pärjäämme ilman makroja. Sieltä voidaan päivittää, niin saan laittaa sitten uusimmat asetukset, mitä löytyy. Ja tosiaan nämä kaikki valosäädöt sun muut onnistuu myös pikanäppäimillä, FNL ja F-näppäimillä kombinaatiolla, niin saa ne sitten hoidettua sitä kautta. Tuttu turvallinen softa, itsellä toiminut erinomaisesti, ja tosiaan tuo kaikki firmwaren päivitykset sun muut, niin se ilmoittaa niistä ja saa ladata simppelisti, ja kun kaikki laitteet löytyy sinne yhden portaalin alta, niin se on mun mielestä ihan sellainen kiva juttu. Eli tällainen unboxing meillä tällä kertaa, eli Cooler Master Master Keys Pro M-näppis ruskeilla, MX Cherry kytkimillä, niinhän se meni. Mä nyt en itse muista, oliko itellä kanssa ruskeat vai oliko ne punaiset, mä nyt en ole ihan täysin varma, mutta niin kaikki kaikkea sellainen hyvä fiilis tästä jää, ja ehdottomasti jos mulla itellä ei näppistä olisi, niin tämä saattaisi olla mun valinta, koska mä tosiaan tykkään tämän designista. Tuolla paljon, sekä siis käyttötuntuma, mikä on hyvin pitkälti sama, mikä tuossa omassa LK-näppiksessä ollut, niin on tykännyt todella paljon. Valitettavasti mulla itsellä ei tälle ole käyttöä, harmi teille, sillä jossain vaiheessa tästä varmasti tulee jonkunnäköinen kisa tai sitten stream giveaway, mä en vielä varma kumpi, mutta tämä näppäimistö tullaan pistämään jakoon jonkun teidän onnekkaan kanssa tässä jossain vaiheessa. Ja nyt ymmärtääkseni siis CM-näppäimistöpuolella aika lailla perhe on valmis, eli just Master Keysin osalta niin LS kun MK:t saa nyt vissiin sitten valkoisena tai värillisenä jokainen, eli sieltä löytyy variaatio, kumpaa niitä tykkää. Ja myös näissä RGB:ssä tosiaan valkoinen on mahdollisuus, mutta se ei ole niin valkoinen, se ei ole niin puhdas, mitä noissa valkoisilla ledeillä olevissa näppiksissä on, mikä tosiaan niin yllätti itteni aika täysin. Mutta erittäin kompakti, siistinäköinen näppis, ja ainakin niin kuin L-puolesta käyttökokemuksia, mitä voi sanoa, niin olen tykännyt todella paljon, kyllä. Jälleen kerran erittäin lämmin kiitos sinne CM:n suuntaan, jossa vaiheessa tosiaan pistetään tämä näppis sitten jakoon. Se on se juttu. Tällainen unboxing tällä kertaa. Kiitoksia paljon, mikäli jaksoit katsoa. Kaikki linkit, tarkat speksit löytyy tuolta descriptionista alhaalta. Käykää ehdottomasti tsiigaamassa, mikäli lisää informaatio janoa jäitte tästä tuotteesta. Me nähdään seuraavien videoiden pelailujen ja striimien parissa. Se on meikäläisen puolesta. Moi!